Mäenkilo 225,46 alkoivat täällä Lööperissä Lööperin Lätinen ja Mankilimäen muskelipoikien väliset seurattelukilpailut. Katsomoa täpöten arvohenkilöitä, täällä on johtaja Aurinko ja johtaja Kuu, ja tuolla istuvat rintarinnan leipurimestari A. Piippu, makramestari U. Kaaku ja Mankilimäen varapormestari P. Pötkö. Ilma on kaunis ja liput lintuvat kentän pituussuuntaan, vaikka tuli puhaltakin kentän poikkisuuntaan. Pohjoiskaarteessa on oma liputus, siinä on paikkakunnan kuppari Amalia Aaltonen tuonut pyykkinarunsa, jossa on just jonkinlaista pyykkiä. On nimellistä ja on nimetöntä, ja mitä pyykkiin tulee vielä, roikkuu tässä kentän keskikorvalla tuollainen harmaa musta pilvi, niin kuin vanha tiskirätti. Korkeushyppy alkaa! Ensin hyppää Mankilimäen joukkueen Riku Rötkö. Hän ottaa tavasta pidemmän pötkön, anteeksi vauhdin. Nyt hän kiertää pari kertaa rataa ympäri. Varmistautuu viimeiselle suoralle. Vetää siellä kyyriä, kohdat luimuun. Nyt hän polttaa. Rima jää paikolleen, mutta se ei ole ihmekään. Sillä Rötkö meni riman ali. Sattuneesta syystä siirretään korkeushyppy huomiseen ja telineet lankku aidan viereen, niin ettei kukaan voi päästä riman ali. Pumppuveikot soittavat johtajansa Katriina Kauramon johdolla, joka on paikallisen yhdistyksen Pelastakaa joka toinen pienokainen ry:n puheenjohtaja. Nyt alkaakin Moukarin heitto. Moukarin häkissä on Lööperin Lätinän Salomon Pöyhönen. Hän on tuollainen kreikkalais-savolan atleettityyppi. Nyt hän sylkäisi jalkaa, anteeksi, käsi pohjiinsa ja tarttuu Moukariin. Yksi pyörähdys, puolitoista, kaksi, kolme. Moukari pyörii ja Pöyhönen pyörii. Molemmat pyörät vimmatusti ja nyt Moukari lähtee lentoon. Mutta mitä ihmettä, myöskin Pöyhönen lähtee lentoon. Molemmat lentävät komeessa kaaressa. Nyt tulee maahan Moukari. Nyt! Mutta Pöyhönen yhden lenkin jatkaa vielä lentoaan. Pöyhönen putee maahan. Nyt! Se olikin Pöyhönen viimeinen heitto. Hän ei milloinkaan enää heitä Moukaria. Samalla kuluttaa viralliset tulokset. Moukarin heiton tulokset. Moukari 57.03. Pöyhönen 75.04. Mankilimäen Lötjönen riisui verryttelyhousunsa kympin lähtöviivalla, muistamatta, ettei hänellä ollut urheiluhousuja verryttelyhousujen alla. Hän vetää nopeasti verryttelyhousut jälleen ylleen, ja nyt tapahtui lähtölaukaus. 4 juoksia, 2 kummastakin seurasta syöksyi raivoisella vauhdilla ensimmäiseen kaarteeseen. Mutta kas kummaa, juoksijoitahan on 5. Niin, heitä on 5. Ja 5 on Mankilimäen joukkueen valmentaja Ludwig Näkäräinen, joka haluaa henkilökohtaisesti neuvoa pojilleen taktiikkaa koko juoksun ajan. Vauhti on henkeä salpava, miehet melkein juoksevat, paitsi Lööperin Lätinän Hendö Proppu, joka ei suostu tinkimään periaatteistaan eikä palkkiostaan, vaan kontaa jo 5 metriä muusta porukasta jääneenä. 100 metriä on jo taivalta taitettu ja vauhti on edelleenkin tappava. 100 metrin väliaika Mankilimäen joukkueen valmentaja Ludwig Näkäräisellä 29,7. Takakaarteeseen tullaan. Täällä on buffetti, jonne juoksijat pysähtyvät syömään. Koetamme saada nyt selostukseemme pienen välähdyksen Lötjösen kuuluisesta kyynärpäätaktiikasta, jolla hän niin monta kilpailua on voittanut. Siinä hän nytkin raivaa itselleen tietä voileipäpöydän ääreen. Tehkääs tietä! Mä keskeytän koko juoksun, jos ei sovita hinnoista. Se on 3 markkaa meetteriltä mun taksani. Onks selvä, Ludwig? On. Syön nyt voileipiä, että jaksat kävellä loppuun asti. Tuossa on oikein hyvänäköinen kinkkuvoileipä. Häränkieltä päällä. Luuleksä, Ludwig, että mä syön sellaista, mikä on ollut toisen suussa? Antakaas neiti mulle kananmunia. Hei, käytti 100 metriä. Koska kympin juoksijat jäivät ainakin vartitunniksi buffettiin, pannaan etusuoralla sillä aikaa käyntiin 100 metrin juoksu. Kilpailijat kaivat lähtökuoppia ja haulikon omistaja Napoleon Lindgren, joka toimii kilpailun lähetteenä, sormelee hermostuneenaan haulikkoaan. Kilpailijat kaivat kuoppia, he ovat polvia myöten kuopissa.
Lähettiä ampui koelaukauksen. Kolme miestä putoaa aidan takaa olevasta puusta. Kansa kiihtyy ja huutaa. Lakit lentävät ilmaan. Ainoat lakit, jotka pysyvät paikallaan, ovat kympi juoksijoiden kadilakit kentän keskikohdalla. Miehet kaivat kuoppia. He ovat myötäisiä myöten kuopissa. Miehet kaivat kuoppia. Mitä ihmettä, myöskin lähettiä alkaa kaivaa kuoppia, mutta hän ei kaivaa samoja kuoppia. Hän kaivaa kainalla kuopiaan. Nyt miehet kaivat kaulaa myöten kuopissa. Nyt tuli laukaus. Kaksi miestä kiipeää ylös kuopista. Kaksi jää kuoppiin. Ensimmäinen johtaa. Ei. Toinen kiristää ohi. Ensimmäinen ei päästä. Ensimmäinen johtaa. Toinen johtaa. Ei. Ensimmäinen johtaa. Ensimmäinen. Toinen menee ohi, ei mene ohi, toinen menee ohi, toinen voittaa, toinen vetää viimeistä, toinen voittaa, toinen voitti!